Jalostusessa valmassa liikkeen ja painien kuitenkin kanssa hyväksyttiin syksyllä 2006 jalostukseen ja sai silloin ensimmäisen palkin. Ja tämän jälkeen Winston muutti Lopelle Rauhanrannan Sinkkolaan ja se asustaa edelleen. Winstonin ensimmäiset jälkeläiset ovat syntyneet 2008 valmentossa sekä ratsuilla erittäin monipuolisesti. Moni Winstonin jälkeläinen tekee hienoa ja arvokasta työtä myös ratsastuskoulussa ja jalostuksessa niin ikään. Winston on luonteeltaan rauhallinen, lempeä sekä positiivisessa mielessä hyvin herkkä. Asustaa tapojen ja varsojen kanssa läpi vuoden ja onkin erinomainen esikuva ja roolimalli varsoille. Tässä näytöksessä nähdäänkin kaksi kappaletta Winstonin ensimmäisen palkinnon jalostuskodin jälkeläisistä, jotka ovat Harry Potter ja Tom ja Kille, jokaista tulee niitä lisää siis. Virtual Evolution lempinimeltään Rapa. Sen korkeutta löytyy 106 senttiä. Syntynyt vuonna 1997. Tässä ohjausmajossa maasta käsin esiintymässä kasvattaja on Terence Kovas. Tämän 19-vuotiaan kodin omistaa Noora Mattila, joka nähdään myös tämän kodin ohjissa nyt esiintymässä tuolla. Yhteistyötä on panemaan 12 vuotta takana. Aniokin nähtiin esiintymässä lukuisissa tapahtumissa vuosien varrella. Lisäksi tapahtuu Noora kilpailu. Näytöksessä Rata esiintyy mustana surmana. Rata on kuitenkin luonteeltaan tiukka, nöyrä ja haullinen. Siinä pääsi liikkeelle alkujärjestyksessään. Kauppasuunnana Harry Potter, jota tietysti ajetaan, mutta ei enää maasta käsin, vaan ihan autossa istuen rattailla. Tämä tunnettu Potter, Potter lyhenne, on syntynyt vuonna 2008. Potteri on kasvattanut ja omistanut Satti Mattila Lopeltaan. Potterin isä nähtiin nimenomaan tällä ensimmäisenä maasta käsin esitettynä. Canterbury Winston on siis tämän isä. Potteri on hyväksytty jalostukseen ensimmäisellä palkinnolla vuonna 2011. Jälkeläisiä on kertynyt 16 kappaletta. Potterin jälkeläisiä on pari kappaletta, joka on tuossa luokitelta Ron alkuperämaa on nimenomaan Englanti. Ja siellä painottaa muuten jalostuksessa sitten Potterin jälkeläinen. Potteri on lähtenyt näyttelyssä erinomaisesti. Kilpailu myös kouluratsastuksessa ja myöskin eskeruotissa eskeratsastuksessa. 13 starttia on Opella Raissa. Ja 10 startissa on sijoittunut parhaan joukossa. Ennätys on 2.39 aika. Kuninkuuradit ensi kesänä. Ja sitten on sokerina pohjalla. Vielä viimeisenä Kaujalan Kille Kiltsu. Syntynyt vuonna 2009. Kasvattaja Matti Liettinen ja Tiia Värilu. Omistaja on Elva Tuominen. Hänen korkeuttaa on 100 senttiä. Tämänkin isä on Canterbury Winston, joka oli siis ensimmäisessä esityksessä. Kille on vasta kirjattu
kilpailee 11 vuotta jo. Viime vuonna hyvin ilmestynyt Vallepo-ajo tarkkuuskokeissa. Hillen ensimmäinen jälkeläinen syntyi tänä vuonna. Hille on nöyrä ja pohjainen ajoponi, joka keskittyy hyvin pohjasta ja apuihin. Kylläkin tykkää tähän höpötellä kaikille ihmisille ja eläimille. Se on hyvin sosiaalinen ja kiltti kaveri tää Hille. Hillen paras kaveriluote sillä kotitalolla on 38-vuotias Shettis-podiokarion Buffalo Bill. Tässä oli siis näytöksessä monenlaista eri tapaa ajaa ja esittää Shetlandin koneja. Maasta käsin ohjasajo, ravikärket ja sitten valjakko-ajo, vaunut. Kertoo sen, että miten monipuolinen rotu tämä Shetlandin poni oikeasti on. Ei pelkästään estusponina, esterratsuna, kouluratsuponina, vaan nimenomaan hyvin monikäyttöisenä ja monipuolisena ajoponina. Hyvä yleisö! Raippaisuusion osoituksen kiitokset! Dr. Winston, Virgin Revolution, Kauliran Helicopter sekä Kauliran Kille. Muutaman minuutin kuluttua sitten mun pyynnöstä äänestää ja kertoa tuomarille Penillä Peltonen, kumpi ratsukko kustakin parista on voittajaratsu. Nyt ratsukot saa tulla tänne huomatte jo esittäytymään. Tämä on siis poni vastaan hevonen. Ja tässä esittelykierroksessa on Paumäki, Vano, ja ensin Minkä Rankka, Jones, Minkä Halkola, Edward Romeo, Niklas Märtä, Ylöksökko, Nanshow, Veeraradikainen, Presket, Laura Viljanen, Kulman, Helmi Heikkinen, Lentas Norton sekä Hessi. Ponijoukkue ja hevosjoukkueet kilpailevat areenan herruudesta ratsastamaan aittain riippuvana radan, kaikokkuutta ja lennokkuutta luodella höystettynä yleisöön ja sitä ratkaisemaan. Hevosjoukkue eli tiimi Setämies Hervo koostuu 5-10 kouluratsastajasta. Haaste on ottanut vastaan Team Super Shepherd, jossa taas ratsastaa nekin 5 lahjakkaista junioria. Patino ja Ponikauden ovat kotoisin ja edustavat Lampskaan ratsastajia. Ja hyvä yleisö, nyt sitten on ensimmäisenä hevosten joukkueesta osuutensa suorittamassa luottamisestakin tuttu Petra Paumäki ja 15-vuotias Lusitano Poni Ufan. Tämä ratsukko on ostettu ainoa portugalilaisella temperamentilla. Monien joukkueessa ratsastaa 15-vuotias Nancy. Taas on 18-vuotias Mecklenburgilainen puolinen Jori. Shetlandin poni Kreskentillä taas on säkäkorkeudessa 114 senttimetriä ja silti ruuna ujustelee helposti yleisöä. Saa nähdä meneekö sitten tällä ratsukolla puhu pöksiin. Toivottavasti ei. Pöksit saattaisivat likaantua. Ja tässä ratsukot suorittavat nyt tämän ohjelmansa. Niklas Märkä, Ylöksökon Jansson sekä Teera Lahikainen ja Chris Kent.
Kato miten se on lisättyä ravia. Mikä lisää? Mikä lisää ravia? Wow! Ne on sen. Oikein. Ratsun ammattia. Laurianen Kulman sekä Heikki Heikkinen ja Glenn Snorri. Ja siinä Glenn Norton jäi pikkasen odottamaan tätä Kulmania. Mennään kimpassa tuota keskihalkaisia pitkin jo. Kunnes vielä erolla jää. Siellä on Kulman pikkasen jännittynyt. Molemmille tapahtunut tappelike. Sieltä tulee Kulman upean näköistä lisättyä ravia lävistä jää pitkin. Norton on kuitenkin vähän niin kuin pikkelämpi jalostaan, koska se on selkeästi niin kuin joukossa tässä keskihalkaisijalla pysähdyksessä ensimmäisenä. Hieno pysähdys kummallakin. Vähän pilkeltä silmäkulmassa täällä Glenn Nortonilla kyllä on yleisö. Onko Laurianen ja Kulman tämän parin voittajana joko? Siellä tulee valtion käsiä ylös. Oli erittäin tasa. Pitäkää ohjissa nyt tiukasti kiinni, koska tää tietää sitä, että ei ne puutu äänestyksiin. Ketkä ovat sitä mieltä, että Laurianen ja Kulman olivat paremmin? Yes, entäpä Heikki Heikkinen, Glenn Norton. Kyllä desibel-mittari kertoi kadua totuutta. Heikki Heikkinen ja Glenn Norton veivät tämän panin voittoon. Ja näin. Ja kiitokset. Sitten myös seuraa pieni radan pohjan kunnostustauko. Tämän lajin vuonna 1994. Ja kilpailu on erittäin suurella menestyksellä kansainväliselle tasolle asti. Perillä on hevosilijöissä 2 SM-kultaa, 3 hopeaa ja 1 bronssi. Pari mallia poistaa, mitä hän on myöskin ajanut, on 5 kultamitalia kaiken kaikkiaan. Kallis Kistisen karttaminen ensimmäisen kansainvälisen kilpailunsa vuonna 2011 vuotta sitten. Tätä kokemusta löytyy. Dansetti on Tautikin omistamaan ja kouluttamaan ihan varsasta asti.
Viime vuoden ranking-tilaston ykkönen hevosyksiköistä. TS-joukkue mukaan myöskin viime vuonna, kuten myöskin Xavieri O'Brienin voitto on plakkarissa tällä muskilla. Tämän vuoden tavoitteena on MM-kilpailu Itävallan Kiiperissä. Rumian toimii Camilla Christiansen. Ja ihan kovaa aikaa on kuulemma tässä Lukas Järvinen ja Daxetin tekemässä maalisuoralla. Matkaa voittavassa laukassa ja maalissa. Ja näin vauhdikkaasti Tuule-Maria Holmasta taittaa tuot hetkelikön tuolla keskellä areenaa. Ja ilmeisesti kaikki pallot ovat pysyneet paikoillaan. Vauhti kun kiihtyy loppusuoralla. Tuule-Maria Holmasto selvitti viimeisenkin kortin ilman mitään virheitä. Ja hänen tuloksensa on 19.72, eli toinen sija näin kuuluttajan silmien kautta, kun katsot. Neljäs. Mähän varoitin, että tämä oli kuuluttajan silmien kautta, kun tämä tapahtui, ja nämä ei ole vielä ihan sijat ja nopeat valjakot sisään. Tämä on siitä kiva kilpailu, että kaikki valjakot tulevat tänne palkittaviksi tulosjärjestyksessä ja asettautunevat tuohon keskihalkasijan kohdalle. Kasvot tuonne yleisöön päin. Sen verran paljon, että saatte mennä aika tiiviiseen muodostelmaan. Ja heti kun vaunu on pysähtynyt, ruumi nousee vaunuista ja siirtyy tuonne hevosten. Toiselle sijalle ajoi messujen kummiponi SV Summers Dream Prince Leena Vähäkkälä. Kolmannella sijalla Knist Varde Heidi Silda. Mitään jokaan kriolla hevosia. Ei oo kaikki. Neljäntenä Mari Valjakko, Siglandi Cicero ja Pluto Hairos Tuule-Maria Holmasto. Ne sai varmaan jotain herkkuja pusseissa. Viidentenä Aika Chilia, Luna Suhonen. Kuudennella sijalla Awandro, Marko Särmäharju. Seitsemännellä sijalla SK Hard Rock, Nancy Monsein.
Ja 8. sijalla Friesin paletti Anne Fries. Parhaimmat onnittelut kaikille valjakoille, voittajalle ja sijoittuneille. Kiitokset tietenkin vielä kerran Riollo hevosrehuille. Riollo hevosrehujen voimalla jaksaa huomenna vielä jatkaa ja siitä edelleen eteenpäin. Parhaimmat onnittelut kunniakierrokselle, olkaa hyvä. Ja tässä vielä kerran siirtävä upealista Dancer Team, Talvi Järvinen. Ja kaikki muut siinä voittajat tekee jo 3. kunniakierrosta, joka on hyvin ansaittu ja niin pitääkin. Dancer Team, Talvi Järvinen, siis tämän Riollo Indoor Driving Challenge-kilpailun voittoon. Huomenna seuraa jatkoa. Mutta nyt arvoisa yleisö seuraa. Ja julkisjoukkueessa ratsastavat Katja Stoll, Palaa ja Olga Tenonen, Pote. Ja koska nämä julkiset ei ole päässyt treenaamaan ihan yhtä paljon kuin pollarit on päässyt, niin julkiksille annettiin pienellä ekstra vahvistuksena poliisien joukkueesta Jeppe Autio ja hänen ratsunsa nimi on Esko. Keskelle areenaa ja okei, ennen kuin me aloitetaan, niin Jukka Arvinsalo, kertoisitko sä tähän minulle ja yleisölle tämän pelin säännöistä jotain? Joo, säännöthän on hyvin yksinkertaiset. Se joukkue, joka tekee enemmän maaleja, on ottanut voittaja. Ja maalit ovat nuo estetolpat ja maaleiksi hyväksytään vain tästä suunnasta tulevat pallot. Peliaika on 2 kertaa 6 minuuttia. Ottelussa annetaan jäähyjä, tai se mahdollisuus on, ja jäähyn pituus on 30 sekuntia. Askellaji on vapaa. Myös ratsastaja voi käyttää jalkoja pallon kuljettamiseen. Pääasia, että pallo liikkuu. Ja siinä nyt laitetaan olla, paitsi joita tässä pelissä ei tunneta. Yksi tärkeä huomio vielä pelaajille. Koittakaa pitää. Puolusti tuossa Olga Tenonen. Sai pallon tuonne kulman nurkkaukseen. Onko tämä nyt sitten niin sanottu kulmapotku? Hienosti siellä niin sanottu. Myöskin poliisi pääsi blokeeraamaan. Katja Stoll ringi siellä pallo perään kulmaan. Ja se on varmasti eräänlainen sivuraja heitto sitten sieltä. Ei.
poliisit nappasivat pallosta nyt otteen. Reunaa pitkin siellä mennään. Varmasti on joku suunnitelma poliiseilla. Pallon riisto tapahtui. Olka sai pallosta kiinni, mutta nyt se on varmasti pelialueen kohta ulkopuolella. Ei, se tulee sieltä takaisin. Toivo jäljelle jää. Eli kannattaa jatkaa tätä kamppailua. Mennään tuonne reunaa pitkin nyt taitavasti. Poliisit tuovat palloa kohti Julkisten puolustuspäätyä. Pitää saada pikkasen apua sieltä. Pitää saada pallo sieltä pois. Siellä Julkiset yrittävät tulla poliisien väliin niin, että saisivat pallon riiston aikaiseksi. Katja Stoll taistelee urheasti. Ja siinä Jukainen Salotisti peli poikki. Täytyy saada pallo tänne keskemmälle ilmeisesti. Kyllä. Ja peli saa jatkua. Ja välittömästi siellä poliisit lähtevät voimakkaaseen hyökkäykseen kohti Julkista. Julkisten maalipäätyä. He sai pallon riistettyä pois. Ja jälleen peli vihellettiin poikki. Pallo poistui verryttelyn alueelle. Niin minäkin olisin tehnyt, jos minä olisin ollut tuo pallo. Mä olisin juossut vielä lujempaa vaan. Ja jälleen ollaan pelissä kiinni, sieltä tulee raivoisa hyökkäys. Saammeko nähdä ensimmäisen maalin hetken päästä? Ei. Siinä poliisi kuljetti palloa todella voimakkaalla hyökkäysotteella kohti Julkispäätyä. Ja sieltä tulevat rinnakkain jälleen poliisipunktit. Julkisjoukkue teki ensimmäisen maalin. Mahtavat pallon riistoon ja suoraan hyökkäykseen. Sanonta, hyökkäys on paras puolustus. Se ei ole todellakaan kuulista setvastu. Mahtava maali. Mistä meillä on jalkapallo-ottelusta tutuksi tullut Aalto? Mutta miten poliisit sitten vastaavat tähän? Taitavasti, kyllä, rinnakkain siellä vyöryttävät palloa kohti Julkisten maalia ja melkein oli hyvin lähellä jo. Poliisilla oli taitava hyvä strategia, etenivät rinnakkain. Molemmat pystyivät blokkaamaan puolustajien aikeet. Oliko jälleen vyörytys tänne päin? Taitavasti kuljetettu pallo siinä suoraan keskikentän läpi. Edelleen siellä palloa vyörytetään. Ja nyt on vaaran paikka, edellisen maalin tekijä. Pelkästään minulla on vaaran paikka, apua yleisön joukkoon, pakko tulla suojaan. Kumpi täällä saa enemmän liikuntaa, kuuluttaja vai pallo? Taitavasti Olka Tevanen pystyy siinä blokeeraamaan poliisien hyökkäyksen. Raivoissaan kamppailua käydään siellä pallolla. Pelialueen ulkopuolella. Ja pallo taas pelissä. Katja Stoll yritti peruuttamalla saada sieltä pallon haltuunsa. Hän teki sen. Ja nyt ne käytävät samaa strategiaa osittain kuin ratsastava poliisi. Ja sieltä sitten Jeppe lähtee riristykseen. Onnistuvatko he blokeeraamaan? Ei. Tekivät melkeinpä oman maalin. Voi. Tää oli backside olli, ei frontside olli. Ja on puoliaikavihennys tehty. Julkis
aalto liikkeelle. Jalkapalloottelussa on aina aalto. Oletteko te valmiit täällä nyt? Jos se aalto lähtee liikkeelle, niin! Ja juoksee. Yle katsomo mukaan! Ja äänen kerran! Yes! Tämähän on jo tunnelma täällä, kun olisi joku, mikä vie MM-finaaliottelu. Miltä tuntuu Jouka tehdä tämä ensimmäinen maali? No nyt mä ymmärrän jalkapallon, että ensimmäistä kertaa elämä todella siistiä. Se oli siististi tehty. Mikä on teidän strategianne nyt poliisien joukkoa, joka pystytään, miten te meidätte kääntää tämän voitoksi? Kyllä nyt on helpompi mennä kotia päin noin maaliin. Niin, totta kai. Hyökkäys suunta, maalit vaihtuivat. Jukka Airisalo oleeko valmiit jatkamaan? Joo, me voidaan jatkaa saman tien toinen puoliaika ja 6 minuuttia. 6 minuutin jakso alkaa hetken päästä, mutta Julkikset johtavat siis 2-0 ja nyt on Julkisten aloitus potkupuolella. Ja siitä lähtee. Katja Stoll teki aloituspotkuun. Jeppi Aukio tuli mukaan sinne peliin mukaan. Ja Olga Temonen tulee taas takaa mahtavasti sparraamassa muita. Ja halutaan saa ratsastaa myöskin jaloilla potkia tuolta palloa. Vai uskoisiko Jeppe? No minun tehtäväni ei ole nyt toimia tuomarina, mä vaan avustan tuomaria pikkasen. Kyllä nyt me odotamme kaikki, että poliisit tekevät yhden maalin. Yhden maalin. Ensin yhden, sitten toisen, sitten saadaan jatkoaikaan sitten tietenkin lisää. Sudden death. Niin kai tässäkin toimitaan. Kyllä pallo on maalin takana. He tekivät maalin. Samalla temppu. Hyykivät pallon maalin takaa väärästä suunnasta ikään kuin kävivät ympäri ja pistivät sen pesään. Mä oon aina luullut, että poliisilla on tämmönen rehti. Eikö vaan ole? Julkiksilla 2, poliiseilla 1. Nyt tuli Julkiksilla Pekka H. Nyt Jeppe antaa vähän kavereille neuvoja, että mitä kautta näytetään ohittamaan poliisien puolustusta. Poliisit hyökkäsivät välittömästi. Siinä ei puheita pidetty. Yrittävätkö se uudestaan samalla tavalla? Sitten maalin takaa. Sitten käytetään nopeasti ympäri ja kierre potkulla suoraan maaliin. Julkisten joukkueen ensimmäisen maalin tekijä ollaan tuolla nyt. Siellä on kaksia. Pikkasen jopa helisemässä. Hieno yritys poliisilta, erittäin hieno yritys. Se oli lähellä. Poliisit eivät päästä Julkiksia omalle puolustusalueelleen, ei millään. Ja siellä on pallo taas nyt pelattavissa. Jeppe lähti hurjamoiseen vauhtiin, niin lähden minäkin. Vastakkaiseen kulmaan. Mitä sanoo tuomari? Pallo ei ole enää pelattavissa sieltä. Sen takia Jukka Airisalo puhalsi pelin poikki. Pallo on vyörytettävä tänne taas. Nyt on pelattavissa oleva takapallo. Ja poliisit lähtivät välittömästi, mutta hienosti Katja Stoll tuli siellä poliisien eteen. Mutta ei onnistunut. Paitsi että onnistui. Näin nopeasti näin pelasia puuttuu. Ei onnistu. Ja sitten kuitenkin onnistui. Nyt on vaaran paikka. Pallo tulee vastakkaiseen suuntaan. Poliisi oli edessä heti kokeilemassa. Nyt meidän Olga Temonen tehdä toisen maalinsa. Tekee sen! Sytymäärä lahjakkuus tämä nuori
pallo sinne maalin ohi. Pallo edelleen pelastamissa. Siellä on Pustakin helisemässä nyt. Ei. Pallo laitetaan uudestaan peliin. 3-1. Julkikset siis johtavat tätä huikeaa jännittävää jalkapallo-ottelua. Nyt on vaaran paikka. Nyt on vaaran paikka. Nyt poliisit tekevät he tekivät maaliin! Näin nopeasti tilanteet muuttuu ja tasoittivat. Julkiksilta 3. Ja den glider in. In och ut och avvan. Ja tässä on aloituspotku on Julkiksilla. Poliisit pikkasen yrittävät siinä protestoida. Sieltä he lähtivät. Poliisit pääsivät ensin pallon kiinni, mutta Olga Timonen jälleen jo 2 maalin tekijä. Tekeeköhän 3. hiuksen hienosti meni ohi. Mahtava pelisilmä tällä Olgalla. Erittäin mahtava pelisilmä. Katsotaan mitä tänne pystyy vähän blokeraamaan. Siinä pallo on nyt. Sieltä lähtee pallon pyörimään kohti Julkismäätyä. Meneekö sisään sieltä? Huonosti blokerattu raivoisaa taistelua siellä nyt maalin suulla. Jälleen kerran, Olga Timonen oli se, joka siellä tuli pelastavana enkelinä. Katri Stoll tulee takaa ja aloittaa syökkäyksen. Viimeinen minuutti alkaa! Viimeinen minuutti alkanut! Mahtavasti! 4-2. Tilanne, mikäli minä nyt on laskenut oikein. Mahtavaa taistelua! Ja tässä pallo vielä viimeisiä kertoja nyt. Olga Timonen lähti jälleen hyökkäykseen. Onnistuiko? Ei. Hiuksen hienosti meni ohi. Tämä maalitaituri. Kunnia pelisilmä hänellä. Erittäin kova reaktiokyky niin ikään. Näin päättyi tämä huikea jalkapallo-ottelu Julkisten voittoon 4-2. Ja tähän vielä loppuun tulee tällainen niin sanottu rankkarikisa. Tämä on sen verran leikkimielistä, että tässä voidaan aina, tässä ei ole sääntöjen venyttämistä todellakaan kyse, mutta Jan-Maaret saatte esimerkkiä siitä, mitä kaikkia tämä voi pitää sisällään. Julkisten joukkue siis oikeasti, mutta joskus määrä saattaa voittaa laadun, eikö? Lohduttaudumme sillä. Määrä voittaa laadun joskus. Ja sitten on rankkarikisan vuoro. Kerro sä Jukka vähän. Joo, eli meille jäi sen verran aikaa, niin otetaan tähän loppuun. Ei maalia. Nyt on siis poliisien vuoro. Ja poliiseista on vuorossa Katri Koljonen ja Pelmo. Aha, vaikeutetaanko? Ei maalia, ei maalia. Se tarkoittaa, että ei maalia, kun tuomari voimistelee.
Hyvä yritys, mutta suunta väärä, ei maalia. Jatkaa. Se on maali! Hän teki sen! Okei. Tarkasti näkee linjan, menee suoraan etenee. Voimaa täytyy saada pikkasen vielä lisää. Jenni menee kauas hakemaan sitä voimaa. Tähän tulee. Etenevässä etenee hyvin ravissa. Ei, se oli lähellä hyvin. Taulun säätäminen on aika vaikea juttu tässä. Se on vaikea homma. Ja tää tietää käytännössä nyt sitä kun... Eli Junkiksilla on 1 rankkari sisällä jo. Nyt on Jeppe Aukion puolella. Ei ollut riittävästi potkua. Nappa riittävästi voimaa mahdollisesti, mutta... Suunta vähän väärä. Viimeinen potku ja sitten olemme valmiit. Katri Koljonen. Kyllä. Suunta näyttää ihan hyvältä. Suunta on hyvä, mutta oliko voimaa tarpeeksi? Sanon nyt jo, että... Maali! Hellingeri! Äntligen! Ja arvoisa yleisö, tämä oli siis Helsingin ratsastavan poliisin tämänvuotinen näytös. Pikkasen vassuttelua ja leikittelyä, sitä pitää olla ratsastuksessa kanssa, vaikka nämä kaverit ja hevoset ennen kaikkea joutuu aikamoisiin tositoimiin sitten kun on tosi kyseessä. Reippa suosionosoitukset vielä kaikille yleisöille. Helsingin ratsastava poliisi ja julkisjoukkue! Wow. Katri Koljonen Melmu, Jenni Ahomäki Laku, ratsastavan poliisin joukkue. Katsaston Halad, Olta Temonen Koke ja sitten vahvistuksena Jeppe Aukio Esko. Kiitos teille mahtavan jännittävästä ottelusta. Jos lisää jännitystä haluaa, niin huomenna sitten jatketaan. Tietenkin.